Seuraavaksi suoritetaan rintauintiliikkeitä. Jalat ovat suorina lattialla ja ylävartalo hieman kohotettuna lattiasta. Yläselkä jännittyy. Ja 1, 2, 3, 4. Ja 1, 2, 3, 4. Ja jatketaan. Ollaan edelleen päin makuulla. Kädet suorina eteenpäin. Nostetaan ja venytetään yhtä aikaa vasenta kättä ja oikeaa jalkaa, jonka jälkeen oikeaa kättä ja vasenta jalkaa. Nostot tehdään vuorotellen. Päätä kohotetaan vain hieman irti lattiasta niin, että niska venyy ja katse on kohti lattiaa. Siis vasen käsi ja oikea jalka aloittavat. Ja valmiina. Ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas ja jatkuu. Ja vielä 8 nostoa, kaikki raajat yhtä aikaa. Ja valmiina. Nosto. Alas. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ylös. Alas. Ylös. Alas. Ja vielä. Hyvä, riittää. Siirrytään hitaasti polviistuntaan ja pyöristetään selkää kissan seläksi.